Moi, mä oon Mikko Vaisma. Niin kuin pyrin, että jokainen esitys on erilainen. Ei ole väliä, onko se aamulla, iltapäivällä, illalla. Asiakas saa semmosia juttuja esiin sieltä omasta porukastaan, mitä ehkä ei ole edes tullut mieleen. Joo, otetaan se pyörähdys. Mitä mä tavoittelen, että eletään tässä hetkessä? Olen ammatillani stand-up-koomikko. Mua pystyy käyttämään tilaisuudessa icebreakerin päivän päätteeksi lousaavanakin, kun mä oon vähän saanut tietää, mitä siellä on puhuttu. Mä oon sillä tavalla erilainen stand-up-koomikko, että mä saan ihmiset viihtymään. Älä vaan ikinä aio tuota. Show on hauska, se perustuu improvisaatioon ja yhdessä tekemiseen. Mua kiehtoo yleisö, ihmisten tarinat. Esityksen jälkeen ihmisillä on semmoinen olo, että tätä olisi kuunnellut vielä lisää. On joku sanonut niin joskus. Mä keikkailen ihan ympäri Suomen, Jyväskylästä käsin. Mun esityksen selkeä vahvuus on se, että se voi startata aamun tilaisuuden tai olla iltatilaisuuden huipentuma.